Pyysin minä morjesta ja alku tui. Ei se tullut yhtään mitään. Tämmöiset noin pienet hömpsyt perkele pois. Onne noin. Mä mietin, että olisiko pitänyt kieltää alekokkia. Mutta ei pysty juomaan enempää. Että tää nyt menee sitten tänne. Jääkaapin puolelle. Mä käyn tupakalla. Ei enää jaksa perkele niin enää juoda tähän aikaan. Kello on kuitenkin varttia, voi olla 8 aamulla, niin ei sitä jaksa enää juoda. Mä tuon tänne takas tuonne kasvit. Perkele, kun ei tiedä saatana, että tuleeko siitä jotain saatana. Ties mitä voi sieltä pitää helvetti. Joo. Varttii vaan 8 kelloa. Onko se nyt keskiviikko? Joo, keskiviikko. Vai onko? En mä tiedä. Keskiviikko on 28. päivä. Ja tässä kamerassa sitä silloin näy, niin... Joo, ei toi... Nää maistu toi olut enää, että... Siihen tulee se, jossain vaiheessa tulee se... No vittu, tähän mennä toi kamera. Niin, mutta... Tulee se... Jossain vaiheessa se tulee se... Että ei kiitos enää kaljaa sanoo sitten elimistö, että ei kiitos paljon. Tuoko sitten saatana väkisin alkaa mitään juomaan sen enempää sitten. Joo, niin poispäin. Mä en tätä niin vaikka tämän videon nyt se olisi tuonne noin nopeasti tuonne YouTubeen, mutta mä en varmaan jaksa nyt laittaa tätä YouTubeen. Kun mä laitoin sinne, niin tosissaan 4 videota laitoin tänään, niin Joo, 4 videota mä laitoin. Sinne upposin perkelemiä. Olkoon nyt sitten, että... Semmoista. Tämä kissa on ihan helvetti. Se on stressaantunut. Menes nyt sinä kiinni. Tämä tuukin perkele. Toi kissa on ihan stressaantunut. En tiedä mikä sitä sitten vaivaa, kun se... Paskansi. Vittu mä nyt laittaa kiinni. Tää jää tää kahva kohta noin. Sitten. Joo, niin pakko on tuolta päästä. Ei sitä voi sielläkään pitää. Joo, tuu vaan loti. Mutta et me sinne. Niin Joo, mä laitan sille ruokaa. Se ei niinku... On se vähän sen Niin. Niin on se kuivannut häntä, mutta toi paskanen perse perkele sillä on. Vittu se oikeesti se vetäs tänne rouhet vanha perkele. Mä en oikeesti tykkää perkele. Mä oon se
saunankin. Mä olisin sinne tehnyt mitään. Valtelle mitään. Lattialle mitään. No on siellä tuolla. No ei se. No ei se sen vika oo. Pitää tosissaan soittaa niin tota. Soittaa. Että se olisi mahdollisimman nopeasti trimmattua, kun... Kato kun tää... Sillä on noin perskarvat, sillä on niin pitkät. No tosta se meni kiinni. Perskarvat on niin pitkät, mutta tämä ei ainakaan mun viereen tuu. Laitetaanpas nyt sitten Lotille ruokaa vähän. Laitetaan sille nyt vähän sen ruokaa, joo. Joo. Koe mä nyt tuppaan tän videon vielä tässä näin. Ei siinä kauan mä. Mä laitan. Mitäköhän nää. Siellä data menee, data menee. Hyvin. Ristikytkennät hyvin ja... Jos et oo aikaisempia videoita kattonut, niin... Mä tein ristikytkennän tuonne makuuhuoneeseen ja... Joo, no, perkele. Tosiaan data liikkuu. Data liikkuu. Saunalahti on muuten oikeesti... Saunalahti, kiitos. Saunalahti on paras. Saunalahti on oikeesti se paras vaihtoehto. Hankkikaa ihmiset oikeesti saunalahti. Ja nytten pieni tämmönen. Niin, odota, Loti. Vähän, ei hemmetti. Tirskottaa. Kissa tuu. Noin. Kissalle vähän sen leonaa. Tää kädet pestä. Niin tota, saunalahti se ainakin pörkki ihan heille perfect. Kokeillaanpas muuten. Tää on nyt jaettu. Katsotaanpas tuolta. Mä oon täällä kone vielä päällä. Täällä on päällä Windows XP. Ei kun niin täällä ei oo toi. Adobe Flash Playeri. Mä jaoin sen. En mä tätä liittymää kellekään jakanut, mutta Mozilla Firefoxilla nyt käynnistetään. Tää on hidas kun vanhus. Onks tää 11 vuotta vanha kone? Lampas. Se on nyt jaettuna tohon toiselle koneelle ja Speed test.net, kun se oli. Speedtest.net. Varmaan menee. Katsotaan peruuttaa. Tää on hidas tää kone, mutta kyllä se data menee. Ja niin poispäin. Se on toi. Tuohon kolmoseen mä laitoin sen. Joo. Speedtest.net Recruits Flash Player. Ei nyt sitä asenneta nyt. Se on tonne jaettu kuitenkin, että data kulkee kokeilassa. Täältä näyttääkö sitten. Mä veikkaan, että 50 mennään tässä. Täällä on nyt sovelluksia päällä. En mä tiedä, menisiköhän toi. Täällä on sovelluksia päällä, mutta Saunalahti. Hankkikaa ihmiset, Saunalahti. Tuo webbikamera voisi tuosta ottaa pois.
No, speed test. Eikö se ollut? Joo. Test.net. Joo. Tosiaan mä asensin tonne noin, niin tääkin valittaa. Joo, no. Että ei se valita. No en mä näytä tuota IP-osoitetta, mutta laitetaan tosta Tampere. Katsotaan paljon sitä nyt. Mä sanon, että se kyllä johonkin 30 menee. Ei, kyllä siellä dataa menee. Uppi niin tota, taitaa olla se joku, se pitäisi uppi olla joku, ainakin niin tota, näissä, kun kello jotain 8, tulee 8, niin tota, uppi niin tota, pitäisi olla jotain 8 megaluokkaa, suurin piirtein veikkaisi. Ei, kyllä se, jumala sitten, kato! Menee kato uppi vähän. Menee se kato yli kympinkin perkeä. Joo. Elikkä tämmöstä niinku Saunalahti tarjoaa. Elisa ja sauna. Elisa Saunalahti on. 5/5. Näin. Mä ei sinne mitään. Mä laitan tän uppaukseen tän videon ja mä oon tyytyväinen Elisa Saunalahti, Saunalahden asiakas. Mä oon tyytyväinen, eli se on. Kiitos. Se on.